For those who... Käsi vapisee, tuli just vedolta. Paikka on jälleen kerran tuttu ja turvallinen Lohja. Rata on jees, se on just äästetty. Se oli myös torstaina just äästetty ja torstaina sateli. Niin kuin sato vähän just ennen ja samaan aikaan kuin tuo traktori möyrys. Ja hiekka oli sitten semmoista upottavaa ja jännää. En ole semmoisessa aikaisemmin ajanut. Nyt on äästetty ja nyt on kuivaa. Se on todella jännää. Vedin ekan rundilla varmaan 3-4 lipat. Niin kuin mutkassa vaan upotan etupään sillä, että niin kuin pyörä kääntyy vähän niin kuin poikittain. Sillä blöt ja näin. Thank you.
Vielä. Kyllä on raskas tänään. Mä olin päättänyt, että mä tuun varikolle ja vedin vielä sit siihen loppuun ja klipat. Ei nyt mitään sattunut, mutta se on vaan raskasta, kun repii pyörää tuolta. Kun se on jossain jalan päällä tai jotain. Niin. Nyt se on sit siinä. Tää treeni oli raskas treeni. Otti koville jostain ihmeen syystä. Mä olin broidit ottamassa kuvia tuolla, niin katsotaan, että me saadaan tähän laitettu jotain valokuvia. Kiitos, katsoin video. Nähdään ensi kerralla. Moi. Hoho. This is the moment for those who...